Hello there. Obi-Wan Kenobi. Te tiedätte miten tää menee, eikä mene asiaa. Sieltä se löytyy. Eli tällä kertaa Malavin AA Plus Panvanda saatiin ulos. Tää oli tässä yksi mun lempparit kans. Hitsi, täällä on tullut paljon hyviä. Musta tuntuu, että tää on semmonen asia, mihin mä mieleen lähtisin joka joulu jatkossa, eli kahvikalenteri. Joko itse tehty tai tämmönen hommattu, mutta tää kahvikaveri ainakin oli tosi hyvä nyt. Eli tämmönen tuli ulos ja tää antaa meille tässä kuvan siitä, mitä me tänään tehdään. Eli eilisen luukotekniikalla mä oon eilen mokapannulla tehnyt monta espresso-shottia, mitkä mä laittanut tämmöiseen lasipurkkiin ja lasipurkin tälleen vaakasuorassa pakastimeen yön yli. Nyt kun se on yön yli ollut siellä, se on tietenkin aika hyvin jäätynyt. Nyt kun se on ollut pakastimessa yön yli, niin sanottaisiin, että tää on ihan jäässä tää espresso, eli tässä on ensimmäinen vinkki meidän tämän päivän juomasta. Ja tänään tehdään siis tämmöistä perinteisempää italialaista ice coffee. Eli tarkoittaa siis sitä, miten se siellä päin tehdään. Mä haluan tässä kohtaa painottaa, kun mä aina puhun italialaisesta ja kaikista muusta perinteisestä, niin ei ole vääriä tapoja tehdä kahvia, on vaan erilaisia tapoja tehdä kahvia. Tosi onhan se väärin kyllä tehdä sillä, että käyttää paskaa kahvia paskoilla koneella eikä huolehdi sit hygieniasta niin, että se kahvi alkaa tosi hapan tai sitä aletaan juomaan ihan vaan sen takia, koska huono laatu. Ja nyt kun tää lasi on tästä pahimmasta jäästä ehtinyt sulamaan, meidän valmis espresso-shotti, mikä tästä vierestä löytyy, niin heitää tonne sisälle. Tarkemmin sanottua ajatuksena on se, että kuuma espresso-shotti laitetaan tonne sisälle niin, että se sulattaa vähän tätä jäätynyttä espressoa samalla kun sitä sekoitetaan, jolloin se myös kuohkeutuu ja siitä tulee semmoista jännää rakenteista espressoa. Tää on ehkä vähän helpompi näyttää, niin mennään vaan suoraan asiaan. Eli tästä näin, ei muuta kuin lähdetään varovasti kaataa tonne sisälle. Se on siellä, sitten ei muuta kuin korkki kiinni ja lähdetään niin sanotusti ravistelemaan. Mä varmaan pidän kumminkin tästä kädellä kiinni. Nyt kun mä oon pari minuuttia ehtinyt sekoittaa, niin näkyykin tämmönen koostumus, mikä tänne on tullut. Ja se kertoo meille, että ollaan aika hyvässä tilanteessa. Mä ravistelin tätä noin 2-3 minuuttia. Sitten ei mitään muuta kuin hei, lähdetään maistamaan. Näyttää onkin tosi kauniilta. Kuten näette, tässä on vahva krema päällä. Kuulostaa erinomaiselta mun korvaa. Tuossa lasipullossa mulla oli suurin piirtein 5 shottia espressoa, joten siitä aika paljon jäi seuraavalle kerralle. Mä laitan takas pakastimeen, mutta jos me katsotaan tämän päivän juomaa, näyttää aika hyvältä. Siis tuoksuu muuten erinomaiselle. Vaikea uskoa, mutta tää on erinomaista, tää on todella hyvää. Mä kyllä huomaan tässä myös, että mä oon käyttänyt 2 eri papua. Tässä löytyy toi tämän päivän luukku. Sitten löytyy yhtä toista papua, mitä mä oon itselleni ostanut, niin sen huomaa kyllä tässä ehkä, että se on ehkä vähän huonolla tavalla yhdistetty, että tumma papu ja keskipahtopapu tolleena, niin se ehkä vähän oudosti niin kuin tappelee toisiaan vastaan nämä 2 kyseistä papuyhdistelmää. Se tekee tästä makukokemuksesta ehkä vähän semmoisen niin ristiriitaisen omalla tavalla, mutta jos mietitään itse tätä kahvia, niin tämähän olisi ihan erinomainen ja tää saa 4,5/5. Siis ihan älyttömän hyvä, tosi kivan näköinen ja tosi helppo tehdä. Et periaatteessa vaan niin kärsivällisyys tähän tarvii, koska tää pitää ensin pakastaa osa, sitten tehdä myöhemmin uusi tuore satsi. Ja se kannattaa se kuuma heittää sinne, koska se ideahan on se, että se kuuma espresso sulattaa sitä jäätynyttä espressoa, jolla saadaan tää aikaa. Tästä tuli muuten mieleen, että toi uusi Reats-sovellus, mikä on tullut Instagramille, mikä on vähän niin kuin uusi Twitteri, vähemmän ilkeä versio. Muistuttaa hyvin vahvasti 2010-luvun Facebookia. Ja te muistatte sen Facebookin, kun vanhemmat ei ollut vielä sinne tullut ja kaikki oltiin siellä aina. Ja yksi ihminen sanoi aika hyvin mun mielestä tämmöisen kommentin. Taisi olla itse minä. Onneksi joulu tulee, koska villasukkien aika tulee. Moni varmaan arvaa, mistä se johtuu. Ei, en ole itse kutonut. Mä voisin opetella sen, mutta en ole tehnyt sitä. Mä osaan kutoa, mutta se, että mä osaisin kutoa niin laadukkaasti, että se näyttäisi tolta tai ylipäätään joltain vaatteelta, se vaatii vähän enemmän harjoittelua. Mutta oli mitä oli, niin nämä sukathan on mun oma mummun kutomat. Ja mä pysin näin vähän niin kuin joululahjaksi kai 2 vuotta sitten. Ja edelleen niin kovassa käytössä talvisin. Ja mä oon yllätty, miten hyvin nämä on kestänyt, koska
Nämä on edelleen niin kuin ilman reikiä ja yleensä mulla tulee reijät aina kaikki sukkiin aika nopeasti. Ehkä se on vaan se, kun nämä on tämmöiset hengailusukat, niin näitä ei tule käytetty ulkona oikeastaan ikinä. Aina kotona oleskeltaessa nämä on kiva laittaa jalkaa, että tulee vähän edes lämmin. Mä vihaan kylmää. Sitten tulikin mieleen, että osaatteko te kutoa, ja jos osaatte kutoa, niin ootteko kutonut minkälaisia vaatteita? Koska mä kuulen, että monet on kutonut ihan niinku kunnon isoja huppareita ja housuja ja ties mitä, ja mä aina katsoisin vieressä sille, juu ei multa tulisi onnistua. Ainakaan ilman kunnon harjoitusta. Mut joo, joulu alkaa lähestymään tässä näin, niin ei muuta kuin nautitaan kahvista vielä kun voidaan, otetaan rauhallinen joulualoitus ja kuten mä itse tietää, mulle ei tänä vuonna ole lahjaa tulossa. Tonttu kertoi, että se on vähän ilmeisesti jotain juttuja kertonut musta. Mä en tiedä mitä pahaa mä oon hänelle tehnyt, mutta hei, ei se mitään. Joulussa tärkeintä on läheiset ja se rauha ja mitä parasta, joulunen kahvi. Ei muuta kuin hei, ensi kertaa. Moro!